4, 5, niin toki meidän jälkeistä. Ja hevosessakin.
korvata sitä. Ei ihan vielä onneksi. Mä en tiedä, en mä uskalla vielä. No joo. Lähinnä just, että koska mä olen, että sillä on sillä tämmöisen kaikkia muita sinne kulttuja. Mä olen ollut kisä. Kyllä se takti sitä kissakontaktia sinun takti.
Thank you.
paljon tätä. Mankki. Thank you.
Thank you.
nice cat. This is really nice, body, like really nice, beautiful. Your vision is lovely too. This is number two. Jännittää, että se ei esiinny aina kovin hyvin, mutta nyt se on ihan klassisen kaunis mainipuun naara. Se on hyvä kokoinen, kauniin näköinen, hyvä boksi, hyvä profiili, näkikorvat, nähtikorvien sijainti. Nyt se vähän tässä on käynyt rauhoittumassakin, niin se näyttää käyttäytyvän ihan näkis. Eikä jännitä niin kauan. Täällä tää nuori kaveri, numero 3, tää on tuolta naara. Tämä on tänään jäämaan nousee kakkosessi. Toiseksi paras on paras kakkosessi. Mä annan väriparhaan tälle kauniille sinitärvin alalle, jolla on kaunis maine kuin ilma. Sitten noin 5 minuuttia.
Sanna Kuori. Siis mä aina kuulin, että voi olla minkä väreisiä vaan, mutta no, niin kuin naamia väreisiä. Very nice place, amazing sounds. For 8 years, very good condition.